Okay, let's start. Okay. Go live. Good luck. Thanks. No niin, hyvää iltaa kaikille. Tervetuloa Permapuheisiin. Okay, let's start. No niin, täältä lähtee. Good luck. Thanks. No niin, hyvää iltaa kaikille. Tervetuloa Permapuheisiin. Taas tuo äänettömälle vielä. No niin, eli toistetaan vielä uudelleen. Tervetuloa kaikille. Tervetuloa Permapuheisiin. Joo, meillä onkin mukava ilta tulossa tässä. Pitkästä aikaa suomenkielinen luento. Suomen permakulttuuriyhdistys näitä permapuheita järjestää ja oikein kiva, että tulitte tänään kuuntelemaan. Meillä tänään puhuu Anton Nordqvist aiheella metsäpuutarhat. Anton opettaa metsäpuutarhaviljelyasioita tuolla tuoreella maatalousoppilaitoksella muun muassa ja toimii myös permakulttuurisuunnittelijana aika paljon tuolla Turun seudulla, mutta myös muuten. Turussahan on Koroisilla tämä Suomen ensimmäinen Land-keskus, eli tämmöinen permakulttuurin tämmöinen demonstraatiokeskus, ja Antonia sielläkin monta kertaa on tavattu. Ja joo, minä olen Lumia, mä olen tänään tässä hostaamassa. Anton esittää ja olkaa hyvät ja kirjoittakaa tuonne chattiin noita kysymyksiänne, niin minä sitten niitä joko sopiviin väleihin tai sitten lopussa esitän Antonille eteenpäin, että saadaan niitä sitten käsiteltyä. Ja tämä luento tallennetaan ja tämä on sitten ainakin viikon verran katsottavissa tästä samasta osoitteesta sitten jälkikäteen. Ja eipä tässä sitten muuta. Mä annan Anton sulle ohjat ja ole hyvä. Kiitos Lumia. Joo, ja tervetuloa kaikki tähän metsäpuutarhan luennolle. Tosiaan mulle hirveän läheinen ja tärkeä aihe ja tosiaan tunnin verran jutellaan aiheesta ja näytän teille aika liudan kuvia. Mennään välillä vaikka vauhdilla. Koitan antaa sellaisen varsin yleisluontoisen kuvan aiheesta. Kuitenkin käsitellään niitä teorian vähän yksityiskohtaisempiakin juttuja ja ihan käytännössä, että millaista on perustaa metsäpuutarha. Ja aloitetaan ihan sillä, että mitä tarkoitetaan metsäpuutarhalla. Sitten mennään siihen metsäpuutarhan rakenteeseen, lajistoon, sen perustamiseen, hoitoon. Ja myöskin lyhyesti siihen, mikä on metsäpuutarhaviljelyn merkitys ruoantuotannolle ja tälle laajemmalle ekosysteemille. Hyvä. Ja tässä kuvassa, mikä on heti alussa, on omasta projektista tällainen pieni ruokametsikkö, mitä mä oon tuolla Nousiaisten Paistanojalla perhemaatilalla tässä 10 vuotta viritellyt ja rakennellut ja kokeillut. Ja tämä on sieltä, olisiko peräti toista satokautta, eli ihan siellä tavallaan alkuvaiheessa sitä metsäpuutarhan evoluutiota tai sukkessiota. Ja ihan lyhyesti, mitä tarkoitetaan tosiaan metsäpuutarhalla, niin, tai mihin metsäpuutarhan viljely liittyy, niin täällä Suomen ilmastossa kaikki hoitamaton maa-alue pyrkii väistämättä aina metsän suuntaan metsäksi. Eli kohti tämmöistä tasapainosta, kestävää ja sitkeää kokonaisuutta, missä tapahtuu sukkessiota ensin ruohovartisista sitten puuvartisiin ja lajisto runsastuu siinä sitten sukkession aikana. Ja pyrkii tosiaan sinne metsään, mutta metsäpuutarha on siinä jossain välimaastossa puutarhan ja metsän välillä. Ja miksi tämä on tosi tärkeä aihe on se, että meillä tällä hetkellä ruoantuotanto on tosi painottunut tähän niin kuin teolliseen tapaan, ja sitä voi luonnehtia epänormaaliksi
ruoantuotannoksi. Yksivuotiset kasvit on hirveän harvinaisia luonnossa ja siksi ne vaatii meidän ruoantuotannossa hirveästi niin kuin kemikaaleja, kuvassa niin kuin just tätä ruiskutuksia, mitkä aiheuttaa sitten monenlaisia vaikutuksia ympäröivään ekologiaan ja ihan sitten siihen ravintoon, mitä tuotetaan. Luonnollisin tuotanto on, niin kun, jos luontoa ajatellaan tuottajana, niin metsät ja metsäiset alueet on tämä, mihin luonto pyrkii just ruoan tuotannossa. Joo, ja tuossa on pieni kuva viljankorjuuta tasaisella maastolla, ja historiasta tiedetään, että yleensäkin tämä on hyvin voimakas eroosion aiheuttaja, tällainen, missä maata käännetään ja hiiltä vapautetaan, tavallaan niin kuin tuhotaan ekosysteemejä. Ja mihin metsäpuutarhaviljelyssä pyritään on nimenomaan tällaiseen yhteistyöhön luonnon kanssa. Eli miten tämä yhdistyy permakulttuuriin, on nimenomaan nämä permakulttuurin 3 eettistä periaatetta, huolenpito luonnosta, huolenpito ihmisestä ja reilu jako. Eli ne kaikki toteutuu metsäpuutarhassa erinomaisesti. Eli todellakin, niin kuin tässä kuvassa näkyy, on metsäpuutarha on tässä yli 20-vuotias. Tämä on Martin Crawfordin paikasta Englannista. Hän on 30 vuotta siellä viljellyt metsäpuutarhaa, kokeillut, testannut. Hänellä on yli 500 kasvilajia siellä, ruohoja, puuvartisia. Ja tältä näyttää metsäpuutarha sitten, kun se alkaa olla jo sukkes, jos siellä 2-30 vuotta vanha. Ja tässä hyvin näkyy nyt näitä kerroksia jo, mistä metsäpuutarhaviljely on hyvin tunnettu. Että on pensaita, korkeampia puita, latvuskerroksen puita ylimpänä ja sitten on niitä ruohovartisia vähän eri toiminnoilla siellä maan tasolla. Tässä on toinen, ja tämähän on tosiaan Englannista, eli on varsin rehevää ja vihreää, mutta Suomessakin pystytään kyllä toteuttamaan varsin samankaltaisia tällaisia metsäpuutarhasysteemejä. Ja tosiaan niin kuin mainitsin, metsäpuutarha on siinä välimaastossa puutarhan ja metsän välillä, ja tässä ilmakuvassa näkyy hyvin, miten ympäröivät kuuset ja metsä rajaa tämän keskellä olevan matalamman alueen, missä sitten sijaitsee tämä metsäpuutarha. Eli käytännössä, jos lintuperspektiivistä katsoo, niin ei välttämättä edes erota, että mikä on viljeltyä ja mikä on sitten luonnontilaista metsää. Että juuri tällainen 2-30-vuotias sukkessiovaiheen metsä, miltä tämä näyttää. Ja tosiaan metsäpuutarhan kerrokset on se, mikä antaa sille tuotannolle sen rikkauden ja monipuolisuuden, eli maan pinnasta, maan alta jopa ihan sinne latvukseen asti, niin pyritään hyödyntämään pystysuunnassa mahdollisimman paljon valoa ja sitä kasvutilaa, eikä pelkästään monokulttuurina maan tasalla niin kuin yleensä ruoantuotannossa. Ja tosiaan tässä näkyy kaavakuvana tätä metsäpuutarhan kerroksellisuutta. Vihreällä on nämä latvuskerroksen isot puut, mitkä voi olla 15-20 metriäkin korkealla suojaamassa olosuhteilta, tuulelta, hallalta, sitten matalampia kerroksia. Punaisella näkyy matalampi puukerros ja sitten keltaisella on pensaskerroksen kasveja. Ja sitten täällä ruskealla on näitä tavallaan niin kuin yrttikerroksen kasveja, mikä on sitten tämä ehkä 0,5 metristä metriin, 1,5, mikä sitten peittää sen maan pinnan, missä on yrttejä, vihanneksia, monivuotisia kasveja. Ja siitä on tosiaan vielä nämä juurikasvit, mitkä lannottaa, on dynaamisia kerryttäjäkasveja monesti, hoitaa sitä maata. Ja sitten tuossa näkyy vielä näitä köynnöskasveja, jotka sitten hyödyntää tätä vertikaalia tilaa puiden rungoilla. Eli noin 7 kerrosta yleensä voidaan laskea, että ihan metsäpuutarhasta löytyy. Hyvä, ja sitten mennään vähän tähän lajistoon saman tien. Eli tässä on aika yleisluontoisia kasveja, jotka toivon mukaan on suurin osa kaikille enemmän tai vähemmän tuttuja. Se, mitä niitä sitten hyödynnetään, voi olla vähän vieraampi, mutta mä pyrin antaa niistäkin hiukan vinkkejä. Eli jos ajatellaan sitä ihan korkeinta latvuskerrosta, niin kuvassa oleva metsälehmus on yksi näitä järeimpiä
metsähyötykasveja. Tässä on hyvin maukkaat lehdet keväällä ja puhutaankin salaattipuusta monesti. Pidetään yleensä matalampana, leikataan 5 vuoden välein matalaksi, jolloin saadaan tällainen pensastava kasvutapa, jolloin sadonkorjuu helpottuu, mutta on viljelty muun muassa köyden raaka-aineeksi. Niinipuu on tämä vanha käyttö. Ja hirveän pitkäikäinen voi olla samassa kasvupaikassa ihan tuhansia vuosia, jos olosuhteet pysyy suotuisina. Ja toinen korkean latvustokerroksen puu ihan esimerkkinä on mänty. Tässä on männyn siitepöly. Rakkuloita ja siis männyn neulasia käytetään teeaineksena talvella ympäri maailmaa. Niissä on paljon tärkeitä ravintoaineita ja ihan lääkekasvia. Tosiaan siellä sitä pettuakin siellä männyn kuoren sisällä on, mitä on Suomessa käytetty hätäruokana aikanaan. Ja mäntyä käytetään metsäpuutarhassa monesti siellä latvuskerroksessa ihan sen pitkäikäisyyden vuoksi ja myös se suojavaikutus, minkä se antaa. Ja siihen voidaan yhdistää monia kasveja, köynnöksiä ja tämmöisiä vähän happamamman kasveja sitten siihen ihan suoraan niiden yhteyteen. Tammi on tietysti todella monikäyttöinen, sillä on todella pitkä historia viljan sijasta tyydyttämään tämä niin kuin tärkkelyksen ja proteiinin tarve. Amerikan intiaaneilla oli todella vahva kulttuuri tämän puun kanssa, ja Euroopassa on ollut myöskin ennen maanviljelyn yleistymistä valtavasti tammilehtoja, joista on sitten kerätty näitä terhoja ja eläinten ruokinnassa kanssa. Ja vähän, joo. Ja tässä, en tiedä erottaako joku, mutta mantsuri on jalopähkinä. Tuossa toi puuvartinen. Tässä näkyy jonkun jalopähkinän hedelmä. Tuon hedelmän sisällä on se pähkinä, mikä näyttää Saksan pähkinältä enemmän tai vähemmän. Eli Saksan pähkinä on kanssa tätä Juglans-sukua. Ja tosiaan viljely on yleistymässä Suomessa näidenkin puiden kanssa. Tosi mielenkiintoinen, kaunis, koristeellinen puu. Ja on tosiaan aika iso kokoinen, on sitten sitä isoa latvuskerroksen lajistoa tämäkin. Päärynä, siitäkin tulee helposti, jos päästetään isoksi, niin vanhemmat lajikkeet voi ihan 10 metrin korkuisiakin olla ja valtavan satoisia. Mutta erinomainen puu metsäpuutarhaan erityisesti sen takia, että ei kärsi monista omenaa vaivaavista tuholaisista ja taudeista. Pihlaja. Nyt mennään ehkä siihen vähän matalampaan puukerrokseen sitten. Tosi monikäyttöinen, ja tässä on myös se ekologinen puoli, että se palvelee lintuja ja on säilönnässä todella hyvä marja. Ja tällainen hyvä sinihapon lähde keväisin, jos haluaa vähän villivihannesalattiin piristystä, niin nämä pihlajan nuoret versot voi olla aika mielenkiintoinen karvasmantelin makuinen lisä siellä. Ja omena tietysti, kaikkien tuntema hedelmä, niin varsin yleinen metsäpuutarhoissa, koska metsäpuutarhan tämä ekologinen kokonaisuus, monilajisuus nimenomaan suojelee sitten monilta näitä omenan tuholaisilta. Palataan siihen tässä vielä myöhemmin, että mitkä ne toiminnot on, mitkä suojelee sitten metsäpuutarhan herkempiä kasveja. Pähkinäpensas. Luonnonvarainen Euroopan pähkinäpensas Suomessa tuottaa satoa, ja nyt on saatu hyviä viljelykokemuksia ihan tämmöisillä isopähkinäisimmillä lajikkeilla, ihan hasselpähkinä siis kyseessä. Englantilaisia ja keski-eurooppalaisia lajikkeita pystytään Suomessakin viljelemään, ja viljelykokeita on menossa, ja todella mielenkiintoinen hyvä puu. Tässä pesi tässä puussa petopunkki luontaisesti, eli siirtämällä tämän lehvästöä tai kasvattamalla näitä puita metsäpuutarhassa, niin saadaan lisättyä sitä luontaista tuholaistorjuntaa ihan sillä, että se petopunkki löytää sen habitaatin sieltä ja leviää ympäristöön. Mustamarja-aronia, todella monikäyttöinen, erikokoisia lajikkeita löytyy. Todellinen superfood, yksi ihan omia suosikkeja. Ei hirveän korkeaksi kasva, ehkä 3-metrinen, jos puuna ajattelee. Tosiaan ihan niin kuin matalan puukerroksen kasvit kyseessä. Ja marja
marjatuomipihlaaja, eli saskatoon, eli mustikkapuu, niin kuin Pohjois-Amerikan intiaanit sitä kutsuu. Ja tämä on hyvin monikäyttöinen puu, tai pensas oikeastaan. Menestyy happamassa, menestyy vähän emäksisemmässä maassa, eli se maaperän koostumus pH ei ole niin tarkkaa sen kanssa, kuten ehkä hedelmäpuilla, marjapuilla, muilla monesti voi olla. Käytetään tuulensuoja-aidanteissa ja on hyvin, hyvin koristeellinen ja kaunis kasvi ja tosiaan jatkuva satoinen, eli sadon tuotanto voi kestää useammankin viikon, aina löytyy keräiltävää puusta. Ja tyrni tietysti yksi ihan omia ehdottomia suosikkeja. On typensitoja kasvi. Käytän sitä itse pioneeripuuna lannoittamaan maata, hoitamaan sillä typpilannoituksella muita kasveja. Ja tietysti tämä marjasato on ihan äärettömän tärkeä, eli kaikki mikä jää keräämättä menee sitten mahdollisesti linnuille tai muuhun kiertoon, mutta C-vitamiinin lähteenä ja rasvahappoina kanssa löytyy hyviä, mutta ennen kaikkea C-vitamiini, todella tärkeä marja. Säilyy hyvin, on viimeisenä ehkä pensaissa, eli sadon korjuun voi ajoittaa ihan sinne alkupakkasiin. Mutta todella tärkeä puu, ja palataan vielä sen tähän typen kierrätystehtävään tuossa myöhemmin. Ja sitten mennään siihen matalan, eli pensaskerrokseen, eli matalat puuvartiset. Punaherukka kuvassa, ja herukoita on monenlaisia, mustaherukka, vihreäherukka, keltaherukka. Ja mustaherukka ja punaherukka erityisesti on hyviä metsäpuutarhalajikkeita siinä, että ne menestyy vähän varjosammassa myös. Ja niiden kasvutavasta tulee jopa vähän pystykasvuisempi, kun ne saa olla siellä vaikka tyrnien tai muiden puuvartisten latvuskerroksen varjossa ja tuottavat silti satoa. Mustaherukan lehdet on erityisen hyviä siinä, että niillä pystytään hapattamaan satoa maitohappokäymisellä. Niissähän on tämä luontainen maitohappobakteeria. Varsinkin keväällä, kun tulee paljon villivihanneksia, niin monet hapattaa ihan yhdistämällä niitä mustaherukan lehtiä sitten hapatusprosesseihin. Karviainen, vadelma, marjapensaat ylipäätään on kaikki. Niissä se valo-olosuhteet pitää ottaa huomioon tietenkin suunnittelussa, että mitkä tarvii valoa, mitkä pärjää varjoissa tai puolivarjossa. Ja ruusu, kans toinen loistava aidanteissa, tuulensuojissa, tavallaan siellä metsäpuutarhan ehkä ympärillä, mutta myös ihan metsäpuutarhassa ja todella tärkeä C-vitamiinin lähde, antaa suojaa ekologisessa mielessä hyönteisille ja linnuille. Ja sitten mennään peränäkerrokseen, eli ruohovartiset korkeammat kasvit. Mäkimeirami on kuvassa, tärkeä mauste, mainio kasvi. Tässä on kukinnassa erinomainen mehiläiskasvi. Toimii myös hyvin maanpeitekasvina, eli täyttää sen tehtävän myös, leviää, tiheä kasvusto, ei päästä rikkaruohoja läpi. Toinen tosi hyvä perennä on Saksan kirveli. Jotkut vähän pelkää Saksan kirveliä, koska se tykkää levitä siemenillään hyvin voimakkaasti, mutta on itse huomannut, että kun sitä vaan käyttää ja hyödyntää, niin pelkoa ei ole, että siitä kyllä pääsee jopa eroon ja sen saa pidettyä hyvin, hyvin aisoissa. Ja tosiaan nämä lehdet on ihanan aniksen makuisia keväällä, ihan ensimmäisiä villivihanneksia tai kevätvihanneksia ja sopii salaatteihin, smoothien joka paikkaan. Ja syvä paalujuuri, mikä tämä kasvi tekee, on myös syötävä. Eli jos haluaa eroon, niin kaivaa vaan koko kasvin ylös ja höyryttää ja nauttii ravintona. Aha. Ja tässä on Saksan kirvelin siemeniä, eli nämä on tällaisia aniskarkkeja periaatteessa. Muun muassa lapset, kaikkihan näistä tykkää sitten siinä kesän aikana, kun tulee siemenvaihe. Eli vihreänä kun kerää, niin voi helposti löytää korvikkeen näille peruskaramelleille. Ja näissä on muun muassa öljyjä, mitä on käytetty huonekalujen kiillotukseen, eli todella monikäyttöinen kasvi. Ja on myös hyvä pölyttäjä hyönteisten kotiravintokasvi. Sitruunamelissa, yrttikasvi. Ja tässä mennään nyt siihen kasvien, miten kasvit vaikuttaa ja suojelee muita kasveja. Eli sitruunamelissa esimerkiksi omenapuun juurella erittää näitä eterisiä
höyryjä, öljyt höyrystyy, eteriset, ja muodostaa tällaisen tuhohyönteisiä häiritsevän esteen periaatteessa. Eli tällä kasvilla pystytään hämäämään tuhohyönteisiä, ja se on myös tietenkin yrtti, teeyrtti, ja muutenkin käytetään yleisesti. Mintut, kuvasta piparminttu. Ja tämä on yksi omia suosikkeja ihan sen takia, että piparminttu pärjää Suomen oloissa metsäpuutarhassa varsin hyvin. Sillä on tapana taantua ja hävitä epäedullisilta kasvupaikoilta, mutta hyvillä paikoilla kyllä menestyy, ja sitähän pystyy itsekin lisää ja siirtelee tosi helposti. Omenaminttu, harmaa minttu on paljon kestävämpiä ja täyttää tämän maanpeitetehtävän paljon paremmin kuin piparminttu, mutta itse tykkään ihan sen aromaattisen hyödyn takia. Itse tehty piparminttutee on maailman parasta, ja sitten tosiaan kasvi kasvaa aivan itsestään metsäpuutarhassa, ja myöskin on pölyttäjille, hyönteisille hyvä kukintansa tähden. Siankärsämö, ehkä yksi tärkeimpiä rohtokasveja, mitä Suomen luonnosta löytyy, ja toimii maanpeitekasvina myös äärettömän hyvin, eli tiheä kasvusto, mikä estää rikkaruohoja, ja myös parantaa ympärillä kasvavien kasvien aromia ja makua. Eli todella monikäyttöinen, hieno, kestävä, sitkeä kasvi. Ja myös veriyrttinä, eli niin kuin verenvuodon pysäytykseen muun muassa käytetään ihan yleisesti rohtosekoituksissa ja rohtona itsestäänkin. Ja vihannespuolelta, jos mietitään näitä ruohovartisia, niin hyvän heikin savikka kuvassa, ja varsin kookas kasvi, yli metrin kokoinen kasvusto. Näitä kukintoja käytetään parsakaalin tapaan, eli voidaan ihan höyryttää ja käyttää lehdeton hyvää pinatin korviketta, ja tosiaan monivuotinen kasvi siementää kyllä kanssa, mutta säilyy kasvupaikallaan tosi uskollisesti ja vaatii tosiaan kyllä valoa, eli on sitten näitä lajeja, mitkä siinä metsäpuutarhan sukkessiossa latvuskerroksen tihentyessä, niin siten itsestään vähän niin kuin taantuu ja häviää. Ja jos rohkeutta riittää, niin voi myös kokeilla takiaislajikkeita. Seittitakiainen, siinä on syötävät lehtiruodit, ja juuri erityisesti on todella herkullinen, mutta gobo, eli vihannestakiainen, joka on Japanista, niin on sitten nimenomaisesti tämä takiaislajike, mitä viljellään ihan ravintoloita varten ja tälleen niin gourmet-tasolla ihan Japanissa, että käytetään tosi yleisesti ruokakasvina. Menestyy tosi hyvin sekin. Metsäpuutarhassa ei ole tosin yhtä kestävä kuin tämä seittitakiainen, mutta seittitakiaisella on just tämä sitkeä luonne pysyä riikkakasvina, mutta myöskin taantuu ja häviää sitten, kun latvusto kasvaa umpeen, eli on sukkessiossa väistyvä laji. Eli kaikkia kannattaa metsäpuutarhassa kokeilla, koska nimenomaan sitten lopputuloksessa on yleensä puut ja puuvartiset, mitkä jää jäljelle, ja ruohovartiset sitten taantuu ja häviää omaa aikansa sieltä. Palataan siihen myös tässä myöhemmin, että miten me tätä metsäpuutarhan sukkessiota voidaan suunnitella ja toteuttaa. Pahoittelut tässä koirat samalla vähän. Ja mustajuuri on kanssa erinomainen ruokakasvi metsäpuutarhaan. Täyttää tätä juurikasvin tehtävää, eli pitkät vahvat juuret, jotka talvehtii vuosia. Maassa voidaan kerätä lehtisatoa myös, erinomainen salattikasvina. Ja on myös tosi sitkeä, kylväytyy itse periaatteessa. Monivuotinen kylväytyy itse, ja siemen kylväytyy varsin pitkällekin, että tämän saa helposti leviämään omaan metsäpuutarhaan kyllä. Todella monikäyttöinen, hyvä kasvi kyseessä. Ja nimenomaan möyhentää sitä juuristoaluetta, maaperää, avaa sitä vahvalla juurella. Hostat, kuuliljat, todella mainio villivihannes kanssa ja täyttää tätä maanpeitekasvin tehtävää, mutta on todella hyvä ruokavihannes kanssa. Ja tässä on vähän isompi kasvusto tässä, kukatkin on syötäviä, mutta ennen kaikkea keväällä ne nuoret, tiukat lehtirullat, mitkä tulee ensimmäisenä maasta, niin niitä hyödynnetään yleensä.
Parsan tapaan piti sanoa, että tosiaan parsakin menestyy metsäpuutarhassa erinomaisesti. Tietysti kasvuvaatimuksiltaan vaatii hiukan enemmän hoitoa, mutta jos haluaa yhdistää vihannesviljelyä ja metsäpuutarhaviljelyä, niin tässä on yksi todella hyvä kasvi, joka on sitten kanssa mukana kymmeniä vuosia sen kasvuston perustamisesta. Ja sitten kun puhutaan, että millä maaperää saadaan hoidettua, millä kasvia saadaan hoidettua, niin yksi tärkeä kasvien tehtävä metsäpuutarhassa on dynaamiset kerryttäjäkasvit. Eli rohtoraunioyrtti on ehkä kaikkein voimakkain tässä tehtävässään. Sen juuret voi mennä usean metrin syvyyteen ja kaivaa ja tosiaan tuovat sieltä mineraaleja kasvin lehtiin, ja sitten kun kasvi lakastuu syksyllä, niin ravinteet pääsee sitten ympäröivän kasvillisuuden käyttöön. Ja monet viljelijät, tämä on varmaan tuttu kasvi monelle, niin tätä käytetään sitten ihan lannoitevesienkin teossa, ja jos tätä puutarhaansa tuo, huolehtii, että se leviäminen ei leviä ja sillä lailla ei häiritse muuta kasvillisuutta, niin saa kyllä kaikki ravinteet, mitä ikinä tarvitsee omilla viljelyksillä ja varsinkin metsäpuutarhoissaan. Ja monet, jotka on laittaneet rohtoraunioyrttiä omenapuilleen niin kuin juuristoalueelle, on tehneet jännän havainnon siitä, että muun muassa omenarupi häviää lähes kokonaan tai muutkin taudit vähenee ja tuholaispaine vähenee, koska monesti kasvit kärsivät tällaisesta mineraalipuutoksesta, jota sitten tämä kasvi nimenomaan hoitaa. Joo. Ja muita juurikasveja karhunputkikuvassa, ja täällä on myös sellainen tehtävä, tietysti juuri hoitaa sitä maata, avaa sitä, mutta puhutaan houkutuskasveista, niin, ja sillä tarkoitetaan nimenomaan sitä, että kasvi houkuttaa hyönteisiä, joilla on sitten tehtävä puutarhassa, ja sarjakukkaiset, niin kuin karhunputki, houkuttelee muun muassa petopistiäisiä, joilla on sitten tehtävä luonnossa, ja ne pyydystävät tuhohyönteisten toukkia ja hävittävät niitä. Ja karhunputki on, muutenkin siinäkin on syötävä osa se runko, sieltä löytyy tosi mehukas sisäosa, jota voidaan sitten hyödyntää, ja juurtakin kuuluu käytettävän, ehkä rohtona ennemminkin, mutta monipuolinen tosi miellyttävä kasvi metsäpuutarhaan. Väinönputki, samanlainen, ehkä monikäyttöisempi vielä rohtomielessä, siemenet, lehdet, varret, juuri, kaikilla osilla on hyvin voimakas vaikutus. Ja tämä on Pohjois-Suomessa ollut muun muassa saamelaisilla ainoa vihanneskasvi käytännössä, jota on sitten kerätty ravitsemusta täydentämään. Ja piparijuuri tietysti kanssa on tosi miellyttävä, mukava kasvi metsäpuutarhaan kanssa. Tosi voimakas juuri, joka menee syvälle maahan ja on nimenomaan, käytetään niin kuin wasabin korvikkina, eikä tämä tosi piparijuuri mauste on yleinen, ja lehdetkin on syötäviä. Niitä voi käyttää kääreenä vaikka kalalle ja tällaisille muille, jos haluaa vähän kokeilla, mutta ihan suoraankin ravitsemuskäyttöön. Ja tuossa mainittiin jo vähän maanpeitekasveja, niin maanpeitekasvit on hirveän tärkeät puutarhassa ihan sen takia, että meidän täytyy suojella maan pintaa haihtumiselta, eroosiolta, auringolta, tuulelta, liian kovalta sateelta, ylipäätään tekijöiltä, ulkoisilta tekijöiltä, niin tarvitaan nimenomaan niitä maanpeitekasveja. Ne kaikki aikaisemmatkin jollain lailla toimii maanpeitekasveina, mutta nyt käydään hiukan läpi vielä näitä matalan kerroksen maanpeitekasveja. Ja voikukka on tietysti yksi hyvä. Se ei tietysti leviä aika voimakkaasti, mutta jos haluaa sen riskin ottaa, niin ei sitä loputtomiin riesaa metsäpuutarhassa ole. Tosiaan sukkessiossa on sitten väistyvä laji tämäkin, ja syväjuurinen ja hyvin monikäyttöinen kasvi. Maahumala on ehkä kaikkein suositeltavin, ainakin alussa, metsäpuutarhan maanpeitekasviksi. Se on kaikkein aikaisimpia kukkijoita keväällä. Se houkuttelee pölyttäjähyönteisiä metsäpuutarhan aikaisille kukkijoille. Sillä on yrttivaikutuksia ja se on todella nopea leviämään ja
älyttömän hyvä hoitamaan sitä maanpeitekasvin tehtävää. Ja sitten niistä metsäpuutarhan kerroksista vielä meillä on jäljellä tämä köynnöskasvit, eli kuvassa on köynnöspinaatti. Keväällä nuorena kasvaa noin 2,5–3 metriseksi. Ja tosiaan, niin kuin nimi sanoo, niin lehdet on syötävissä ihan pinaatin tapaan. Ja kun kasvin antaa vaan köynnöstää edetä, niin lehtiä syödään sitten sitä mukaan, kun niitä tulee. Aivan loistava salaattikasvi. Ja erittäin esteettinen lisä sinne metsäpuutarhan kanssa. Todella mukava köynnös. Muita köynnöksiä, mitä ehkä voi ajatella, on tietysti humala, on mukava. Balsamiköynnös tuottaa erittäin voimakkaita marjoja, siis niin kuin rohtokäytössä. Ja on tietysti niin kuin minikiivit, kanssa yksi erinomainen niin kuin, köynnöslajisto, mutta ehkä niiden kanssa sitten tarvii ottaa hiukan enemmän huomioon se niiden voimakas kasvuisuus. Mutta nämä ruohovartiset, niin kuin just humala ja köynnöspinaatti, sopii metsäpuutarhaan todella loistavasti. Ja tosiaan äsken kun oli nuo maanpeitekasvit, niin palataan niihin vielä myöhemmin. Tulee hiukan lisää lajeja ja niiden tehtäviä tuossa vähän myöhemmin. Joo. Ja sitten tosiaan kun meillä on metsäpuutarhassa paljon sitä tilaa, missä ei välttämättä ainakaan alussa kasva mitään, on varjoisia kohtia sitten myöhemmin, niin sieniviljely on yksi, mitä voidaan harrastaa ja mihin metsäpuutarha sopii hyvin. Eli vaikka shiitaketta pölkyissä niin kuin tässä, ja on muitakin sieniä, joita voidaan viljellä ihan suoraan puuhakkeessa, vaikka poluilla tai puiden juurella katteessa, mitkä ei leviä puihin, ja jotka sitten kerran juurruttuaan sinne metsäpuutarhaan, niin säilyy kyllä, kun niille vaan lisätään vähän ruokaa. Ja tässä on nyt yleiskuvana vähän tästä kerroksellisuudesta, näitä tuttuja lajeja, mitä äskenkin käytiin läpi. Siellä on omenanttua, piparijuurta, saksankirveliä, mustaherukkaa, tyrniä. Sitten se jalopähkinäkin siellä löytyy ja guopo tuolla oikeassa yläkulmassa, se vihannestakiainen ja sitten mansikkaa maapetekasvina ja vähän muitakin, mäkimeeromia ja niin poispäin. Ja tässä on kanssa toinen kuva tästä kerroksellisuudesta. Eli miltä metsäpuutarha tuntuu, niin ennemminkin tuntuu just tällaista luonnonmukaiselta, luonnolliselta ympäristöltä, ennemminkin sellaiselta kuin rakennetulta ympäristöltä. Eli just tällainen hedelmätarhan ja metsän välimuoto, mihin tämä väistämättä kasvaa automaattisesti. Joo, ja tosiaan kun on kyseessä monipuolinen, monilajinen systeemi, Martin Crawford suosittaa, että ihan alussa jo olisi hyvä pyrkiä pienessäkin metsäpuutarhassa noin 50 eri lajiin, eli käsittää ruohovartiset ja puuvartiset kasvit, koska sillä varmistetaan sitä nimenomaan kestävyyttä ja sitkeyttä sille systeemille. Ja silloin saadaan satoa aina, oli kasvuolosuhteet mitkä tahansa, aikaisesta keväästä, myöhäiseen syksyyn, läpi satokauden. Ja varsinkin keväällä, milloin yleensä viljelykasvit ei vielä tuota, eli kun satoa vielä odotetaan, niin metsäpuutarha tarjoaa monenlaisia juttuja. Tässä on smoothie-juttuja keräilyssä tässä kuvassa. Köynnöspinootin keräämistä ja tosiaan smoothiet. Parhaita villivihannesten käyttökohteita on nimenomaan omasta mielestä erilaiset vihersmoothiet. Tässä on tyrniä ja mustaherukkaa pakasteista kaivettu sitten tähän kyytipojaksi. Ja kai sinne joku banaanikin sitten välillä menee ja nokkosta kuusenkerkkaa. Sitten vähän luonnontilaisimmilta alueilta ja sitten vuohenputkea kanssa. Okei, eli metsäpuutarhat. Eli kun me lähdetään menemään kohti sitä, että se latvusto lopulta peittää sen metsäpuutarhan, valo pääsee käytännössä vaan siihen puukerrokseen, niin sitten tämä sukkessio käytännössä on jo päätynyt niin kuin siihen lopputulokseensa. Mutta miten me aloitetaan
miten me lähdetään sitten rakentaa sitä metsäpuutarhaa? Mikä on se meidän niin kuin aloitusvaihe ja lähtökohta? Niin tässä on metsäpuutarhasta ihan sitä ensimmäiseltä vuodelta kuva. Ja tosiaan aloituksessa tässäkin voisi olla paljon tiheämmässä istutuksia. Eli tässä on laitettu nyt pioneeripuina tyrnit 2,5-3 metrin päähän toisistaan. Ja sinne on laitettu maanpeitekasveja, pensaita. Tässä on mustaherukkaa. Sitten siellä on jotain juurikasveja, talvivalkosipulia. Saksan kirveli näyttää olevan. Ja ehkä hunajamarja kanssa tuolla jossain mukana. Mutta alkutilanne voi olla paljon tiheämpi istutus. Eli tähän on tämän kuvan ottamisen jälkeen tullut lisää puuvartisia. Tässäkin näkyy jo, siellä on rusokirsikkaa, siellä on niitä jalopähkinöitä, mutta kaikki on vielä niin pieniä tikkuja, että ei niitä oikein erota tästä kuvasta. Niin idea on ollut se, että periaatteessa sitten kun lapuskerrosta alkaa muodostua ja on siellä 4-5 metrin korkeudessa, niin osa tyrneistä voidaan siinä kohtaa poistaa. Ja tähän olisi voinut laittaa alkuvaiheessa jo kaikkea muutakin, pajua esimerkiksi, vaikka koripajua kasvamaan tai energiapajua, jotain tällaisia lajeja, mitkä saa poistettua ihan katkaisemalla ne juuresta. No, lepät on ehkä vähän hankalimpia poistettavia, mutta kuitenkin toimivat kanssa hirveän hyvin. Eli mitä tiheämpi alkuvaiheen istutus, sen enemmän saadaan biomassaa jo heti alussa, ja myöskin saadaan tämä hoivapuuvaikutus. Eli tässä näkyy hiukan tätä ympäröivää kasvillisuutta, eli tässä on ollut valmiina jo kuusiaitaa ja jotain pajuja, mitkä sitten vähän suojaa niitä elementeiltä, mutta tässäkin kuvassa voisi olla 2-3 kertaa enemmän tätä puustoa tässä alkuvaiheessa. Eli metsäpuutarhan sukkessio etenee, on nimenomaan tämä, että tarkkaillaan koko ajan kasvukaudella, vuodet etenee, että kun kasvillisuus puuvartista alkaa varjostaa, niitä vaan poistetaan ja yleensä hävitetään, pilkotaan ihan siihen kasvupaikalle käytännössä. Chop and drop pilkotaan siihen, jolloin ravinteet, hiili lähtee sitten kiertoon ihan siihen metsäpuutarhan alustaan. Ja se ensimmäiset 10 vuotta on sitä aikaa, että me silloin sitten luovutaan niistä hoivakasveista, hoivapuista, hoivapensaista. Peränäkerros kokee koko ajan jatkuvaa muutosta. Lajit toimii keskenään vuorovaikutuksessa, mitkä selviytyy vähenevissä valo-olosuhteissa, mitkä taantuu. Ja hyvin dynaaminen ensimmäiset 10 vuotta, että miten tämä kasvillisuus määrittelee itseään. Ja tyrni on erinomainen alkuvaiheen puu, pioneeripuuna, koska se nimenomaan tällä typensidonnan vaikutuksellaan ruokkii muuta kasvillisuutta, vauhdittaa kaikkien muiden puiden kasvua ja saa tämän ensimmäiset vuodet etenemään mahdollisimman nopeasti. Muita typensitoja, vaikka siperia, hernepensas, lepät, mitkä mainittiin, ja on muitakin. Ja sitten tietysti ruohovartisissa on kanssa typensitoja kasveja, mitä voidaan hyvin hyödyntää ja kannattaa hyödyntää. Ja mitä monilaisempi metsäpuutarha on tässä kohtaa, niin sen sitkeämpi ja kestävämpi se on. Martin Crawfordilla on suositus myös, että jos on vähänkään isompi metsäpuutarha, niin voi pyrkiä noin 200kin lajiin. Eli käytännössä hyödyntää niin paljon luonnonvaraisia kasveja kuin mahdollista puissa, ruoartisissa, ja luoda sitä monimuotoisuutta, lajirikkautta niin paljon kuin mahdollista. Ja tosiaan nyt kun ollaan tässä alkuvaiheessa, niin mennään pari vuotta taaksepäin tästä, milloin tämä kuva on otettu. Ja mennään siihen ihan perustamisvaiheeseen. Ja tämä on nyt yksi esimerkki, ja se on tapa, millä mä päätin tehdä. Halusin nimenomaan metsäpuutarhaan tilanteen, missä ei koskaan tarvitse huolehtia, että vettä olisi liikaa tai liian vähän. Eli tavallaan luonnonmukainen kastelujärjestelmä ja vedenpoisto yhdessä. Ja mä päädyin käyttämään swaleja
Eli permakulttuuripiireissä paljon puhutaan swaleien käytöstä, ja vähän kinastellaan, että sopiiko ne pohjoiseen ilmastoon, milloin pitäisi käyttää. Lyhyesti kohta, mihin mä toteutin mun metsäpuutarhan swaleilla, oli koko tontin kaikkein märin, kamalin alue työskennellä. Tässä oli aikaisemmin vihannesmaa, jossa oli aina vettä seisomassa, kuraa, savi, mohjoa, missä oli vähän jopa tuskallista toimia. Joten laitoin vaan rohkeasti swalit paikalle ja etenin seuraavalla lailla, eli käytin perunatraktoria. Yksinkertaisesti vaan hyödynsin kasvia muokkaamaan maata, tukahduttamaan rikkaruohoja. Ja alkutilanne oli tällainen, että mä vaan kaivoin polkujen paikat, rakensin maalla penkit, kohopenkit ja sitten vaan pahvia hyödyntämällä reunustin, että sieltä ei päässyt rikkaruohot olkea maan pinnalle. Tässä on jo noita tyyrnejä ynnä muita istutettu. Tässä on vähän eri kulmasta kuva. Tosiaan vaan maa-aineksen siirtoa. Ja tässä on jotain orgaanista aineesta, mikä on menossa sinne polun pohjalle swalein täytteeksi. Eli kyse ei ollut siis avoswaleista, vaan nimenomaan hakeswaleista, mitkä on täytetty, jolla ne sitten sitoo sitä vettä tavallaan sienen tavalla, suojelee kuivumiselta ja sitten myös niin kuin luo sienirihmastoille ja muille mikroorganismeille sitten hyödyllistä kasvuolosuhteita. Ja nimenomaan ei päästä ikinä maata kuivumaan, vaan että se vettä sitten aina löytyy siellä. Ja myöskin, että se vesi pääsee imeytymään. Eli aikaisemmin se ongelma oli se, että kun oli paljasta maata, paljata polkuja, niin maa oli tiivistynyttä eikä kuljettanut vettä sit sisäänsä. Ja sen takia vesi oli ongelma ennen näitä toimenpiteitä. Ja tietysti puuainesta siinä sitten menee, mutta se on nyt kertatyö, eli jos löytää haketta tai lahoa puuainesta, niin pienelläkin määrällä pääsee hyvin eteenpäin. Ja se, mikä sitten seuraa, että muun muassa jos hevosenlantaa käyttää, niin tulee näitä sarvikuonokkaan toukkia, mitkä elää pelkästään laholla puuaineksella. Eli siellä on niitä ihan isojakin organismeja sitten hajottamassa sitä puuainesta ja kuljettamassa ravinteita sitten maaperän sisään. Ja tässä on yksi tapa pohjustaa polkuja, latoa sinne puumateriaalia tai hakettaa eri aineita. Vähän tässäkin mä oon kokeillut hiukan erilaisia materiaaleja. Semmoinen kysymys, jos saa huutaa tähän väliin. Ihan itselle tuli kysymys mieleen. Kuinka paljon täytyy sitten hoitaa näitä polkuja? Että se varmaan kuitenkin sitten lahoaa hissun kissun sinne se orgaaninen materiaali. No siitä on nyt 10 vuotta, kun mä laitoin, ja silloin mä laitoin noin 10 senttiä, niin se on edelleen siellä. Ja mitä on tapahtunut, niin ne maanpeitekasvit on vallanneet. Se kasvaa nyt täynnä maahumalaa ja suikeroalpia ja mansikkaa ne polut. Katoha, joo. Joo, että kyllä se niin kuin humuksena siellä sit varmaan on se puuaines. Totta kai se on hajonnut, mutta se on sitten niin kuin edelleen se hiili siinä. Ja niin, joo, kyllä, hyvä kysymys. Yes. Joo, eli mitä paksumman kerroksen niin polkuihin tätä tavaraa laittaa, niin sitä pitempään siellä kestää. Kyllähän sitä joutuu varmasti lisää vuosien saatossa, jos haluaa, että polut pysyy kunnossa, mutta tuollainen paksumpikin kerros, niin sen tulee sienirihmastoja ynnä muuta, niin jotenkin se vaan sit pitää, että se puumateriaali siellä säilyy. Puu tietysti kestää pidempään kuin lehtipuuhake. Ja tässäkin kuvassa, kun on tällaisia käytetty ihan puurankoja, niin tietysti niissä kestää sitten vuosikausia ennen kuin ne sitten hajoaa. Ja aluksi ne pehmenee ja tasottuu sitten alkaa niin kuin myötäillä sitä polkua. Tässä on vielä kuva sitä sienirihmastosta, mikä on siinä hakkeeseen päässyt osaksi. Ja tosiaan niin yksi metsäpuutarhan tehtävä on nimenomaan niin kuin hoitaa sitä maata. Ja se, mitä se tekee, niin se kerää kastematoja, kerää pieneliöitä, sienijuuria, bakteereja. Kaikki alkaa toimia siellä suojatun maanpinnan sisällä ihan eri lailla, mitä vaikka puutarhaviljelyssä, koska maata ei muokata, vaan se annetaan tuottaa ja toimia ihan mahdollisimman luonnollisesti.
Ja siitä tulee sitä hedelmällisyyttä niiden kasvien käyttöön. Eli silloin myöskään ei tarvitse huolehtia lannoittamisesta tai ravinteiden lisäämisestä välttämättä ollenkaan, koska se maaperän oma ravinnekierto toimii. Mutta se, mikä me ehdottomasti pitää ottaa huomioon, että me myös luodaan habitaattia pienille eläimille, vähän isommillekin eläimille, koska muun muassa linnut kuljettaa luonnossa ravinteita. Vähän isommat, kuten kaikki siis peuroista. Peurat varmaan liikkuu ehkä eniten, niitä saalistavat eläimet, mutta ylipäätään luonnossa on jatkuva trafiikki, mikä tarkoittaa sitä, että lannoitusta tulee jatkuvasti. Yleensä kun lintu lähtee lentoon, niin se yleensä päästää ulos tai lähtee lentoon. Eli käytännössä, jos meillä on metsäpuutarhaspaikkoja linnuille, pönttöjä, suojaisia kasvustoja, pensaita, puita, niin voidaan olla varmoja, että meillä on fosforia ja typpeä ja kaliumia ja muita ravinteita tulee ulkopuolelta meidän systeemiin. Talitintti, kirjosieppo on ihan loistavia myös tuholaisten torjunnassa. Ja sitten kun meillä on pikkulintuja, niin meillä väistämättä tulee myös isompia, eli tässä on varpupaukka, vierailee munkin metsäpuutarhassa ihan säännöllisesti. Varpuspöllö on toinen, mikä pesii asutusten lähellä, on todella hyödyllinen myyräkannan kurissa pitämisessä. Myös varpushaukka tekee sitä. Kanahaukka on erittäin hyvä myyrän karkottaja. Tässä on lehtopöllö, petolinnut on erinomaisia nimenomaan tämän myyräongelman torjumiseen, mikä voi joskus olla ongelma metsäpuutarhaa puuvartisia istutettaessa, koska yleensä perustetaan paikkoihin, missä on ruohikkoa, heinikkoa ja habitaatteja näille myyrille. Eli ihan luontaisestikin niitä pystytään rajoittamaan, kun tarjotaan linnuille ihan yksinkertaisesti vaikka orsia. Eli petolinnuille voi rakentaa tämmöisiä 3-4 metrin korkeudessa olevia orsia tai korkuisia orsia, mistä ne pääsee sitten tähystämään ja saalistamaan. Sijoittamalla ne strategisiin paikkoihin, vaikka ojien penkoille, polkujen alkupäihin, suojaisiin kohtiin, mistä ne pääsee rauhassa toteuttamaan sitä saalistusta. Tietysti rantakäärmeet on kanssa, eli rakentamalla kaikenlaisia kivikasoja, risukasoja, puukasoja omaan niin kuin metsäpuutarhan ympäristöön, niin voidaan lisätä matelioita. Ja rantakäärmeet on hirveän hyviä just näiden jyrsijöiden torjumisessa. Ja varsinkin jos meillä on vesiaiheita, lampia tai muita puurojat vastaavia ympäristössä, niin saadaan tervetulleita vieraita sitten näistä rantakäärmeistä. Vaskitsat on ihan äärettömän tehokkaita pyydystämään etanoita. Omassa puutarhassa alkoi vilistä vaskitsoja sen jälkeen, kun aloin käyttää niin kuin pelkästään olkikatetta, eli aina maan katettuna, niin todella valtava määrä näitä. Sisiliskot toimii samalla lailla, torjuu syöhyönteisiä, elää katteessa. Ja muun muassa niin kuin metsäkiitäjäinen, tai mikä tämä mahtaa olla, mutta kuitenkin petokuoriaiset kanssa hyötyy katteesta. Ja me myöskin metsästävät näitä etanoita, mitkä monesti voi olla lehtivihanneksilla vähän hankalampi, jos ne pääsee yleistymään. Ja metsäpuutarha nimenomaan ruokkii näitä kaikkia lajeja ja kerää niitä, kun huolehditaan, että maan pinnalla on sitä katetta ja tuotetaan sitä niin kuin lisää sitten siinä. Tietysti ampiaiset kanssa ja muut petopisteet on hirveän tärkeitä ekosysteemin kannalta. Niitä on hyvä suosia, jos niiden pesiä löytyy, niin pyrkii säilyttämään niiden kannat puutarhassa. Äärettömän tehokkaita pyydystämään niin kuin vaikka tuhohyönteisten toukkia. Ja tietysti pölyttäjät, niin kuin kimalaiset, on myös tärkeitä, ja niillekin voi rakentaa pesämahdollisuuksia metsäpuutarhaan. Ja suosia lajistoa, kasveja, mitkä sitten toimii ravintokasveina. Ja hyönteishotellit tietysti kanssa. Ihan vaikka toi 7-pirkko, ei leppäkerttu, niin hyötyy jo tosi paljon, jos sillä on jonkunlaisia habitaattimahdollisuuksia. Joo. Ja tosiaan nämä kaikki eläimet sitten tuo sitä ravinnekiertoa sinne meidän suljettuun systeemiin ja ylläpitää sitä omavaraisuutta ja sitkeyttä ja kestävyyttä. Ja tietysti me voidaan vaikuttaa itse myös sillä, että alkuvaiheessa varsinkin niin tuodaan yksivuotisia myös mukaan siihen kokonaisuuteen. Eli härkäpapu, mikä on kuvassa, niin on mun yksi suosikkeja siinä alkuvaiheen metsäpuutarhan
ensimmäisten vuosien sukkessiossa. Eli vahva juuristo, typensitojakasvi, ravintokasvi ja myös toimii niin kuin pölyttäjille ravintokasvina. Monipuolinen. Ja vielä salaattikasvi, jos haluaa niitä nuoria versoja hyödyntää. Eli joo, 1-vuotisillakin on toimintonsa metsäpuutarhassa ja niitä voidaan käyttää. Ja varsinkin tässä alkuvaiheessa, kun lähdetään perustamaan metsäpuutarhaa, niin meillä on käytännössä puut, ne voi olla jopa vaikka 6-7 metrin päässä toisistaan, latvuskerroksen puut. Sitten siellä on varmaan tiheämpässä niitä hoivapuita, mutta yksi strategia on yhdistää puutarhaviljely, ihan vihannesviljely metsäpuutarhaan niin, että me aletaan vaan siellä puiden juuristoalueiden välissä viljelemään kaikenlaisia tuotantokasveja. Eli tässä kuvassakin ihan etualalla on tyyni, sitten siellä on taaempana pajua, lisää tyyniä, ympärillä on marjapensaita, mutta sitten siellä on tosi monipuolisesti, tai no muutamia vihanneskasveja on maartisokkaa, hyvän heikin savikka näyttää olevan, sitten siellä on endiviä, salaattivihannesta, härkäpapua, perunaa, mintut löytyy, ja sitten on talvivalkosipulia, ja sitten muitakin perennoja syötäviä kasveja, mutta ihan 1-vuotisia, kuten vaikka tämä peruna, niin on tässä kuvassa, niin tämä on jo 2-3 vuotta perustamisesta, mutta ne kasvit on siellä edelleen mukana vähän niin kuin rikkaruohoina. Ja tällä hetkellä 10 vuotta perustamisen jälkeen niitä ei enää siellä ole, vaan että käytännössä se latvustokerros alkaa olla ja ne monivuotiset perennat sitten vallanneet sen kasvutilan. Ja sitten kun mennään sinne vähitellen siihen perennojen suuntaan sitä 1-vuotisten viljelystä, niin me saadaan rauhoitettua sen maaperä, eli me ei enää muokata sitä ja se maaperän pieneliötoiminta saa toimia häiritsemättä. Että tässäkin on aika paljon juurivihanneksia, tietenkin niiden sadonkorjuuaine sitten vähän häiritsee. Ja siksi on hyvä pitää ne mahdollisimman kaukana juurivihannekset sieltä puista ja pensaista sitten niin kuin sukkession edetessä, vuosien edetessä, ettei häiritse sitä juurten toimintaa. Ja tietty muita 1-vuotisia, mitä tässäkin voisi käyttää alkuvaiheessa, on tietysti vaikka öljyhamppu, tarhamaltsa, on tällaisia tosi voimakkaita, monikäyttöisiä, maaperää muokkaavia kasveja. Hyvä. Jes, mikäs seuraavana? Joo. Ja tosiaan kaikki hoito, mitä metsäpuutarhassa tehdään, on lähinnä leikkaamista ja tilan tekemistä, ainakin ensimmäisen 10 vuoden aikana. Eli kaikki vaan leikataan, tiputetaan tasaisesti maan pinnalle, että ne ei nyt kauheasti törrötä sieltä, vaan pyritään leikkaamaan sopiviksi paloiksi, että ne on maata vasten, pääsee heti lahoamaan, maatumaan siinä, jolloin sitten sienijuuret ja kaikki pääsee niitä hyödyntämään. Ja puuhake on hirveän hyvä katemateriaali. Mä käytin kanssa olkea itse tämän puutarhan perustamisessa. Yleensä sille ei ole kauheasti väliä, kunhan sitä on riittävästi ja se täyttää sen toimintansa siinä ainakin pari ensimmäistä vuotta. Ja sitähän sitten lisätään aina tietysti niin pitkään, että se maanpeitekasvusto on ottanut sen maanpeitteen tehtävän niin kuin haltuunsa. Ja jos pitää kaataa puita, kun perustaa metsäpuutarhaa, niin on hyvä jättää tietysti kannot olemaan. Jos on vaaraa, että sinne tulee mesisieni, mikä on maailmanlaajuisesti tällainen, mikä saattaa siirtyä eläviinkin puihin, niin jos vaikka kaataa koivun sieltä tulevan metsäpuutarhan alueelta, niin ympää vaan osterivinokasta suoraan kantoon, niin saadaan hyvä sieni sen tavallaan aggressiivisen sienen tilalle siihen. Ja jos on vaikka kuusia tai mäntyjä, havupuita, niin esimerkiksi lakkakäävän viljely niissä kannoissa voisi olla ihan kokeilemisen arvoinen juttu. Tosiaan kun swaleista oli aikaisemmin puhetta, niin just tämä vedenpidätys on erittäin tärkeä metsäpuutarhassa. Et me ei luoda paljasta maata, jolla meille ei tule ongelmia sen haihtumisen kanssa. Ja myöskin perustettaessa niin hyvä huolehtia, että sitä vesi ei tavallaan pääse virtaamaan niin, että se luo eroosiota. Polut on hyvä suunnitella niin, että ne ei aiheuta eroosiota, että ei tule sitä virtaamaan sinne.
Hyvä. Ja ehkä niin, alkuvaiheessa varmaan kaikkein tärkein lähtökohta on huolehtia siitä, että on jonkunlaista tuulensuojaistutusta. Tavallaan tehdään semmoinen niin kuin tylsä työ ensiksi, eli istutetaan jonkunlainen tuulensuoja kasvusta, koska sillä pystytään lisäämään sadontuotantoa jopa 10, jopa 20%. Ihan vaan sillä, että meillä ei pääse tuulet viemään niin kuin kosteutta ja häiritsemään yhteyttämistä meidän kasvusysteemeissä. Ja tuulensuojaistutuksissakin on paljon satolajikkeita, niin kuin pähkinäpensaat, marjatuomipihlajat, ruusut. Niilläkin saadaan satoa aikaan sen suojavaikutuksen lisäksi. Hyvä, ja tässä oli maanpeitekasveista, anteeksi, puhetta, niin tässä oikealla näkyy vuohenputki, eli jos lähtee kokeilemaan erilaisia maanpeitekasveja, niin ei kyllä ikinä kannata välttämättä lähteä vuohenputkella ihan ensimmäisenä. Eli mä tein tässä kokeilun, mikä on osoittautunut hieman hankalaksi, eli tämä kasvi on nyt tuhonnut kyllä tämän juolavehnän, mikä oli aikaisemmin kasvupaikassa, mutta nyt on sellainen tilanne, että sitä vuohenputkesta siitä itsestään ei tahdo päästä enää millään eroa. Eli jos päätyy kokeilemaan tällaista, niin saa kyllä hirveän hyvän salaattivihanneksen, kevätvihanneksen, mutta on sitten tavallaan vähän ongelmissa sen kasvin leviämisen kanssa. Mutta ainakin maanpeitevaikutus, se ainakin toimii varmasti. Ja tässä on hiukan erilaista maanpeitekasvia. On mansikkaa ja sitten omenaminttua tällaisena ryppäinä, ja tästähän sitten niin leviää, eli maanpeitekasvit, varsinkin mintuthan levii yhden kasvukauden aikana jo hyvin, hyvin voimakkaasti, eli valtaa sen kasvualan käytännössä. Jos on vaikka 0,5 metrin istutusvälit, niin todennäköisesti syksyllä jo se on aika peittävä sitten se vaikutus. Ja tosiaan maanpeitekasvit on ehkä kaikkein tärkein elementti metsäpuutarhassa latvus- ja pensaskerroksen jälkeen, koska niillä me tosiaan sitten pidetään ei-toivotut kasvit loitolla meidän systeemistä, suojataan ääriolosuhteilta, kuivuudelta, rankkasateelta, tuulelta sitä maanpintaa, ja pidetään maa suojassa, niin se rakenne säilyy. Siellä on se ilmankierto, vedenkierto, kaikki toimii, mikrobiologia pääsee hengittämään ja voi hyvin. Ja meillä, kun tulee talvella yleensä lumipeitä, niin toimii aika hyvin nämä monivuotiset maanpeitekasvit. Sitten keväällä tulee tämä aika, niin kuin nyt on, että ei käytännössä vielä kauheasti kasva, lumi on sulanut, maa on jäässä, niin muutama viikko on sellaista aikaa, että se kate siinä maanpinnalla tosiaan puolustaa paikkaansa. Eli kuumat, kuivat kevät auringot, tuulet ei pääse sitten tuivertamaan ja tekemään maalle huonoa ennen kuin meillä sitten on se maanpeitekasvillisuus taas vireenä. Hyvä. Ja tosiaan yksi hyvä pointti vielä metsäpuutarhan perustamisessa varsinkin, että on tärkeää pyrkiä biologisiin menetelmiin. Jos permakulttuuri on varmaan tuttu kaikille, niin siellä on erilaisia menetelmiä hyödyntää vaikka katemuoveja, muita katemateriaaleja, rikkarouhojen tukahduttamiseen alussa. Et jos maata pitää muokata, niin se on hyvä tehdä ihan siinä alussa, jos on välttämätöntä, ja sitten lähteä siitä voimakkailla pioneerikasveilla liikkeelle, että saadaan esimerkiksi juolavehnän kaltaiset kasvit pois, eli ei kemikaaleja missään tapauksessa, koska ne stressaa ja vahingoittaa sitä kokonaisuutta maaperää. Voi jopa aiheuttaa pysyviä haittoja sinne maaperän mikrobiologiaan etenkin. Ja sama pätee orgaanista niin kuin ylikäyttöön, eli mitään ei kannata käyttää niin kuin väärin siellä. Ja tosiaan, jos me huolehditaan näistä kaikista elementeistä, niin lannoitekierto, ravinnekiertohan sitten toimii siellä. Onko tässä kohtaa Lumia kysymyksiä? Mä oon nyt tässä pahtanut kauheita kyytiä. Joo, todella mielenkiintoista. Itse asiassa on muutama kysymys tullut, aika alussakin oli jo kysymyksiä. Vartoos nyt, mä katson tuosta. Siinä olikin justiinsa tästä lannoituksesta kysymys, että minkälaisia lannoitteita kannattaa käyttää, jos ei esimerkiksi ole kanankakkaa tai muuta lantaa saatavilla.
En tiedä nyt ihan, koskeeko tämä niin kuin perustamisvaihetta vai myös myöhemmin, mutta tämmöinen kysymys. Joo, tosi hyvä kysymys. Eli mä oon itse huomannut, että kun luottaa vaan niihin biologisiin tekijöihin, eli pääasiassa lintuihin, niin kuin muihin eläimiin, ja kun huolehtii maaperän tästä suojauksesta katekasveilla, että se mikrobiologia toimii, niin pysytään niin kuin plussan puolella, eli saadaan satoa, kaikki kasvaa hyvin. Niin tällaisessa tilanteessa erityisesti nämä typensitojakasvit on tosi tärkeitä. Eli sillä saadaan se typen kaikkein tärkein niin kuin kasvun kannalta ravinne, että sitä on yllin kyllin saatavilla siellä. Ja kasvu on niin kuin varmaa, että se ei pysähdy. Mutta on tosi hyvä kysymys, että mä en ole itse huomannut minkäänlaista sellaista niin kuin ongelmaa. Että varmasti monet kasvit kasvaisi entistä tehokkaammin, jos mä ruokkisin vaikka jollain merileväkanankakkarakeilla. Se on yksi, mitä mä itse käytän just tuolla ihan puutarhaviljelyssä. Tai no, lantavedet on myös hyviä, just vaikka rohtoraunioyrtti, käyte, nokkoskäyte, tuommoiset tuli mieleen. Niitä monet tykkää käyttää, helppo tehdä. Ja sitten tietenkin kompostitee, eli ihan suoraan ruokkii sitä mikrobiologiaa, sitä maaperän ravinnekiertoa. Eli nämä nyt tuli mieleen ihan niin kuin ulkopuolisista lannoitteista. Mutta ne ei välttämättä monesti edes ole tarpeen, jos me huolehditaan, että se maaperä toimii. Eli käytännössä maaperän mikrobiologiassa on niin suuri voima, jos me ohjataan, että sinne tulee kompostia mukaan. Itse asiassa jäi mainitsematta tuossa, että perustamisvaiheessa on hyvä lisätä kompostia ja myöhemminkin. Ja tietysti nämä kompostiteet, mitkä yleistyy koko ajan, niin kuin, tietoisuus niiden valmistamisesta, niin on tosi nopea, voimakas tapa lisätä se kasvukunto siihen maahan koko kasvukaudelle kerrasta silloin keväällä. Mutta tällaista, mitä mä oon itse käyttänyt, että mä en oikein muusta sit kyllä tiedä, mutta noilla varmasti kyllä pääsee niin kuin hyvin liikkeelle. Et en huolehtisi siitä lannoitustarpeesta, koska tosiaan maaperä toimii, niin kaikki toimii. Joo, hyvä. Nyt tulee paljon lisää kysymyksiä, mä kysyn eteenpäin. Sitten Sanna oli kysynyt, että mitä muuta kuin tyrniä ja pihlajaa suosittelisit saaristoon mäntypohjaiselle merenrantatontille? Kuivaa on, jotta rutisee. Vadelmat tuottaa satoa kerran 5 vuodessa, kun ei saa vettä tarpeeksi. Oho, saaristo, vanha kunnon saaristo, joo. Se sateiden satunnaisuus tuntuu ihan täällä etelärannikollakin, että täällä mun metsäpuutarhassa on ihan sama homma, että nyt on 2-3 vuotta ollut sellainen tilanne, toukokuussa tosi kuivaa, vuosi sitten ei tullut pisaraakaan käytännössä toukokuussa, kesäkuu vähän samaa rataa heinäkuu kanssa, eli mä oon nyt vaan luottanut just siihen näihin swaileihin käytännössä, että siellä on sitä kapasiteettia sitoa sitä vettä. Mutta sitten kun ei ole, että kun on se rannikko, niin tuo on hyvä kysymys kyllä. Itsellä ei ole kauheasti kokemusta, mutta mitä kannattaisi kokeilla, niin kun on se ehkä hapan maa, jos on sitä mäntypohjasta, niin ehkä ruusut, just mainitsikohan niitä, mutta ruusukasvit voisi olla yksi. Ja tietysti toi marja, tuomipihlaja, on tosi monipuolinen ja on itse asiassa just saaristosta lähtöisinkin levinnyt tänne niin kuin Suomen mantereen puolelle. Ja sitten kelasköynnös. Joo, kelasköynnös on tällainen yksi mielenkiintoinen, mikä viihtyy ihan koko varjossa, just happamassa maassa, mäntyjen yhteydessä. Ehkä jotain muitakin köynnöksiä voisi miettiä, kuten vaikka balsamiköynnöstä. Mutta tietenkin se maan pH täytyy tsekata ja sitten sen mukaan, että mitkä kasvit siinä menestyy. Mutta ainakin toi Saskatoon eli marjatuomipihlaja menestyisi ihan sellaisenaan. Samoin epäiliset ruusutkin. Mut se on, että se sitten vaan täytyy miettiä, että täytyykö lisätä sitä maaperän paksuutta. Eli jos jostain löytyy maa-ainesta, niin sitten niihin istutuskohtiin koittaa vähän kasvattaa sitä ja
pitää huolta, että maa ei ole ikinä paljaana. Että siinä olisi sitä suojaa, katetta ja vedenpidätyskykyä sitten. Mut tosi hyvä kysymys. Ne on ääriolosuhteet. Se on haastavaa. Kyllä. Seuraava kysymys koskeekin katetta. Itse asiassa muutama katekysymys on tässä. Enni kysyy, että lisätäänkö katetta alkuvaiheessa joka vuosi, jos maata on siis näkyvissä, vai voiko se estää jonkun maanpeitekasvin kasvun lähdön? No, mä oon huomannut, siis maanpeitekasveilla on kyllä kyky tulla sieltä, että kun perustamisvaiheessa yleensä levitetään se kate tasaisesti ennen kuin istutetaan niitä ruohovartisia. Ja tietenkin puuvartisten, niin kuin puiden tyvelle on hyvä jättää semmoinen hengitysreikä, missä tavallaan se kate ei ole paksulti, vaan että sitä on ihan vaikka sentti siinä maanpinnalla, ihan puun tyvellä ja ehkä ihan tyvessä ei edes kiinni, ettei tule mitään patogeeneja, sieniä sit siihen niin kuin riesaksi tai riskiä niistä niin kuin taudinaiheuttajia. Mutta muualle voi levittää alkuvaiheessa 5-10 senttiäkin, jos löytyy sitä katetta. Olkea ehkä 10 senttiä, puuhaketta riittää noin 5 senttiä. Ja sitten siihen, kun istutetaan ruohovartisia, niin voi vaan tehdä pienen avauksen ja kasvi siihen ja sitten sitä katetta ihan siihen tyvelle asti kiinni. Eli nehän muutenkin sitten leviää juuristollaan siellä maan sisässä ja tulee katteen alta sieltä täältä suoraan läpi. Eli jos se kate ei tiivisty, että jos vaikka on 20 senttiä olkia, niin kyllähän talvella lumipeitet tekee siitä aikamoisen panssarin, että herkemmät kasvit ei sieltä ehkä läpi pääse. Mutta kun huolehtii vaan, että alkuvaiheessa ei peitä niitä kasveja, mitkä siellä valmiina haluaa niin kuin pitää, ja sitten istuttaessa tekee sen, että ne kasvien vihreät osat jää siihen katteen niin kuin yläpuolelle, niin se kate voi olla todella peittävä. Ja sitten totta kai, jos tulee paljaita kohtia, niin siihen on hyvä yleensä laittaa vaikka kasvi sit siihen kohtaan. Voi totta kai katettakin laittaa, mutta mun kokemus on se, että jos sitä katetta ei ole ihan hirveästi niin kuin liikaa, että on 5-10 senttiä, niin kyllä kaikki pääsee sieltä läpi. Ja jos ei pääse, ne tulee sitten vähän eri kohtaa. Ja jos tulee selkeä ongelma, että se niin kuin tukahduttaa sitä kasvustoa, niin sitten vaikka vähän availee ja testailee. Mutta noilla rajoilla kun menee, että on just se alle 10 senttiä tai joku 5 senttiä ehkä nyrkkisääntönä, niin ei ole mitään ongelmia. Joo, hyvä. Sitten Laura kysyy, että onko, varmaan tästä kuvasta, että onko tuo olkikate kaikenlaista kuivunutta kasvustoa vai viljojen korsia? Mistä olkea saa riittävästi katteeksi? Oi, toi on hyvä kysymys. Ja toi on meidän kaikkien, jotka pyritään tekemään tällaisia kestäviä niin kuin ratkaisuja puutarhassa ja ruoantuotannossa, niin varmaan muilla on jo niin kuin mielessä tähän liittyen vastauksia ja kokemuksia, niin olki on todella, todella ongelmallinen materiaali tällä hetkellä. Että tässä kuvassa näkyvä olki on, kun tämä on maaseudulla tämä paikka, missä on tehty, niin lähiladossa on ollut, en tiedä, 3, 4, 50 vuotta vanhaa tavaraa. Eli ajalta ennen kaikkea glyfosaattia, ajalta ennen neonikotinoideja ja tällaisia kasvun säätäjiä. Ja mä oon niitä käyttänyt ihan ehdottomasti, koska mä tiedän, että siitä, ja siinä ei ole käytännössä ollut riesaa. Koska jos hommaa tuoretta olkea, niin siinä on ikävä kyllä se ongelma, että saattaa tuhota jopa sen oman maaperänsä, ikävä kyllä. Että pitäisi käyttää kyllä luomuolkea, tai sitten viljelijältä selvittää, että mitä hän on ruiskuttanut siihen kasvustoon. Eli sellainen asia on ehtinyt muuttua tässä 30-40 vuodessa, että meillä on tullut niin järjetön koktaili kemikaaleja teolliseen ruoantuotantoon, että jos vaikka vehnän olkea menee hakemaan tai pyytää, niin ehdottomasti tosi tärkeää selvittää, että mitä kemikaaleja siinä on mukana. Et jos on kasvun sääteitä, niin mä oon itse tehnyt sen, että laittanut puutarhaan olkea, missä on ollut kasvun sääteitä ja käytännössä joutunut melkein niin kuin vaihtamaan sitä maa-aineesta jopa, koska ne kemikaalit on sitten menneet maaperään ja kaikki kasvit on niin kuin olleet kääpiöitä sitten käytännössä. Joo, siis tämä on yksi katemateriaali, ja joutuu sitten vaan niin kuin etsimään ja kyselemään. Mutta jos haluaa alussa
päästä helpolla, niin esimerkiksi pahvin käyttö on tosi yleistä. Että pahvia vaan ja sitten siihen reikää mihin kasveja ja sitten siihen pahvin päälle jotain, vaikka lehtiä, puulehtiä tai jotain muuta orgaanista materiaalista niin kuin tavallaan maisemoimaan, piilottamaan se pahvi, että se ei kuivu auringossa. Et silloin se ehkä vähän niin kuin pienemmällä määrällä liikkeelle. Joo. Joo. Sitten oli vielä kysymyksiä on lisääkin. Sitten Anni kysyy kysymys aurinkokennoilla toimivista myyräkarkotteista. Että onko niistä haittaa muille eliöille, vaikka pitäisivätkin myyrät poissa värinällään? Hyvä kysymys. Joo, ei mitään kokemusta, mutta hieno kuulla, jos ne toimii. Hieno kuulla. Mä oon käyttänyt lähinnä vain biologisia myyrän torjuntoja tosiaan, niin kuin puhuttiinkin, mutta niin, sitä on varmaan vähän vaikea arvioida. Että, joo. Mulla on itsellä, jos nyt sanon tähän itse, mulla on itsellä ollut semmoinen yksi tuossa puutarha, tai siis ihan niin kuin tuossa vihannespuutarhassa tänä vuonna, niin no ei se kyllä myyriäkään pitänyt poissa, mutta en mä kyllä huomannut, että se ketään muutakaan olisi häirinnyt. Että kyllä myyrät sitä vähän kiersi, mutta ei tarpeeksi kaukaa. Ei tarpeeksi kaukaa, joo. Ne on aika fiksuja ovelia kavereita, kyllä. Niitä tarvitsisi varmaan olla useampia, mutta siis en ainakaan huomannut niihin nökkiäisiin, mitä niin kuin pystyin itse näkemään silmillä, että olisi niin kuin ollut mitään vaikutusta niihin. Joo. No siis jotkut on sit ehkä käyttää jotain niin kuin valkosipulia tai muita voimakas tuoksuisia juurikasveja. Mä oon kyllä huomannut, että myyrät jopa kerää niitä valkosipuleita niin kuin kasaan paikkoihin. En tiedä miksi, ehkä jotain niin kuin ravintomielessä, mutta sitten on puuvartisia just tavallaan, että niin kuin ne saa kyllä häviämään ympäristöstä myyrät, jos huolehtii, että siellä ei ole heinikkoa lähellä ja ei jätä makaamaan maanpinnalle asioita, minkä alle ne pääsee niin kuin sit tekemään niitä käytäviään ja elelemään. Että se on paikotellen ongelmallista, varsinkin jos on vesistöjä lähellä ja tämmöisiä myyräalueita, mutta sitten kun niitä puuvartisia on siellä, maanpetekasveja, niin myyrä kyllä pysyy loitolla. Että just tämä kuvan ruokametsä, niin alussa siellä oli ekona vuosina ihan hiukan myyrän jälkiä, mutta sitten ne kaikki hävisi. Ne ei tykkää enää, kun siellä on kaikki haisevia minttuja ja yök ja kaikki pihlajia, kauhean makuisia juuria. Se tulee niille, se ei ole niille enää sopiva elinympäristö, ja eikä ne enää tule vierailemaankaan sit sinne. Mutta ympäristössä ne kyllä edelleen elelee, mutta ei tuossa paikassa. Joo. Sitten Tiina kysyy vielä, että ovatko rikkaruohoja ne kasvit, joita ei syödä? Hyvä kysymys. Rohtoraunioyrtti esimerkiksi. Siinä on onko ne nyt karsinogeenisia aineita vai miten se nyt menikään, mutta kuitenkaan sitä ei suositella ihmiskäyttöön sisäisesti, vaikka ulkoisesti se on todella lääkinnällinen monessa mielessä. Mutta sitä ei syödä, niin se on kuitenkin ihan täysin hyötykasvi. Ehkä rikkaruohon määritys tulee teolliselta puolelta niin kuin ruoantuotantoa, että kaikilla kasveilla on joku hyötykäyttö. Jopa juolavehnä, siinä on rohtokäyttö. Niin kuin, eturauhasvaivoissa ja tälleen, että sitäkin on käytetty. Kaikkia kasveja on käytetty. Et ehkä rikkaruoho nyt tässä yhteydessä voisi olla sellainen kasvi, mikä sitten valtaa alaa niiltä kasveilta, mitä me itse haluttaisiin siellä viljellä. Et rikkaruoho, aika harva kasvi, ehkä just juolavehnä on sellainen, mitä ei voi syödä. Onhan niitä totta kai, mutta hyvä kysymys määritellä kasveja. Et kyllä ne kaikki jollain lailla on niinku kavereita ja etenkin metsäpuutarhassa, kun puhuttiin sukkessiosta, niin ne kyllä jää. Et rikkaruohojen tärkein tehtävä on olla paikalla, kun maaperä muokataan, avataan paljaaksi, käännetään sen kerrokset. Se tavallaan niin kuin taantuu maaperän toiminta. Silloin on eroosion niin kuin vaikutukset hyvin läsnä, eli ravinteita huuhtoutuu, mikroorganismit kuolee, niin rikkaruohot on suojelemassa maaperää.
Et ehkä sen määritelmä voitaisiin ottaa, että ne on se alkuvaiheen kasvillisuus, mikä pyrkii niin kuin auttamaan sitä biologiaa ja ekosysteemiä niin kuin jälleen rakentumaan käytännössä. Oh. Ja rikkaruohoja ei tule, jos maata ei käännetä. Totta kai ne niin kuin jossain pysyy kasvustona, mutta jos lähdetään toimii just permakulttuuritekniikoilla, luomutekniikoilla, niin ne jää, että niitä ei enää tarvita. Joo. Sitten kysymyksiä riittää vielä. Jenni kysyy, että meillä niin sanottuna ongelmana on jänikset, jotka tuntuu syövän talven aikana kaiken, mitä yritän kasvattaa. Onko jotain vinkkiä, miten saisi pupuvahingot minimoitua, etenkin alkuvaiheessa? En kuitenkaan haluaisi estää jänisten pääsyä tontille. Kannattaa houkutella pari kettua ja ehkä joku toinen tai koirat on hyviä, mutta siis hyvä kysymys. Jänikset tekee aikamoista tuhoa kyllä, varsinkin jos on jotain mehukkaita hedelmäpuita siellä puutarhassa. Et ehkä lajivalikoimalla, että pistää jotain sellaisia kasveja, jotka on vaikka pahanmakuisia, niin suosisit vaikka sellaisia, mutta kyllä mä oon itse ottanut ihan sen linjan, että tehnyt sen päätöksen, että omalla tontilla osa tonttia on ihan metsää, missä kaikki eläimet saa mennä ja tulla niin kuin tykkää, ei aitoja, ei rajoja. Ja sitten ne tuotantoalueet, just vaikka metsäpuutarha, vihannesmaat, ne on aidattu. Et mä en päästä sit sinne ketään muuta kuin ne lajit, mitkä sitten sinne joko pääsee aidan raoista tai lentämällä, tai ketkä kutsutaan paikalle. Et pidän jänikset ja peurat tylysti poissa, koska he on kyllä saaneet osansa mun puutarhasta ja sitten mä oon järjestänyt myös paikkoja, missä mä viljelen heitän jotain jämäperunoita tai jotain muita viljelykasveja niin kuin sinne villille puolelle, että pääsevät syömään sieltä kanssa, niin sit ei tule niin paha mieli siitä aidasta. Mutta toi on kannattaa ihan siis tehdä niin kuin tutkimustyötä, jos kiinnostaa, miten pitää jänikset poissa. Mä oon ottanut noin vahvan linjan, että tavallaan en ole lähtenyt edes selvittämään, vaan vetänyt vaan riista-aidan sitten niin kuin siihen esteeksi. Mutta kiinnostava aihealue, kyllä. Joo. Sitten olisi vielä, Erkki kysyy, että mitä ruusulajikkeita kannattaa kokeilla? No tietenkin mahdollisimman iso marjaisia. Niin. Eli yksi hyvä paikka tutustua on tällaiset niin kuin, ruusutarhat, niin kuin tässä, nyt kun mä oon täällä Turussa, niin Turun lähellä esimerkiksi Maskussa on aika hieno ruusupuutarha. Ja sitten on Laitilassa tämä vakkataimi, mikä on metsäpuutarhan perustajan kannalta kyllä ihan sellainen niin kuin pyhiinvaelluskohde, että siellä on myytävänä lajistoa, kasveja ja ihan istutuksiakin useiden vuosien ajalta, onko siellä ihan 10 vuosia tehty hommia, niin siellä pääsee tutustumaan näissä paikoissa sit ruusulajikkeisiin. Mä en ole itse perehtynyt niihin ihan lajikenimillä, en osaa sanoa nyt heittää, että mikä voisi olla, mutta mahdollisimman iso marjaiset, niin se sadon korjuu on sitten aika helppo. Suosittelisin sellaisia. Ja ehkä sitten kanssa vähän miettii, jos metsäpuutarhaan miettii, niin jos lajikkeissa on eroa valon tarpeen suhteen, niin selvittää ihan liikkeessä, että onko puolivarjon kasvi tai täyden valon kasvi, ja ehkä suosii sitten niitä puolivarjossa viihtyviä lajikkeita. Joo. Sitten tällä hetkellä viimeinen kysymys. Mä just vielä kirjoitin tuohon, että nyt vielä ehtii, jos kiirehtii. Mutta Kasperi kysyy, että onko suositella aiheeseen sopivaa kirjallisuutta? No tottakan toki. Eli mä oon tässä maininnut Martin Crawfordin nimen muun otteeseen. Martin Crawford, hän on Englannissa tämän alan yksi ihan pioneereja. Ja häneltä on loistava kirja. Hetkinen, no jos googlettaa hänen nimellään, niin löytää. Mä just tajusin, että mulla ei olekaan nyt niitä muistiinpanoja tässä, missä mulla oli tämä kirjan nime, mutta olisikohan se ollut tätä Edible Forest Garden, syötävä metsäpuutarha.
mutta mä voin laittaa niitä linkkejä tuossa niin kuin jälkikäteen, jos mahdollista ehkä liittää tähän. Mutta sitten toinen kirja, tosi paljon järeempi, on tällainen kuin, se on Erik Toensmeier, ja mä hetkinen muuta toista kirjailijaa muistakaan, mutta se on, onko se Forest Gardening nimeltään. Nyt tulee kyllä huonoja lähdeviittauksia, kun ei ole kirjojen nimiä tässä. Mä katson tässä Google, että hyppään äkkiä tänne nopsaan. Joo, kiitos. Mäkään nyt ehkä just saa niitä kirjojen nimiä, mutta ainakin näiden henkilöiden nimillä pääsee sitten varmasti kuulijat alkuun. Hyvä. Joo, kirjat on todella mainio. Ja ehkä just mä en tässä maininnutkaan, että nämä kaksi, ja oikeastaan tämä Martin Crawfordin kirja on se, minkä kanssa pääsee alussa aivan mielettömän hyvin liikkeelle. Että siinä on teoriapuoli ja sitten käytännön puoli todella hyvin yhdistettynä. Ja sitten sitä todella hyvin pääsee sen pohjalta etenemään, että jos kaipaa tuota teoreettisempaa, niin voi just ottaa tämän. No se oli tämä Edible Forest Gardens, oli tämä Dave Jacke ja Erik Toensmeierin kirja. Se on aika tieteellinen, se on kaksiosainen, toinen on käytännöllisempi, toinen on vähän sitten ehkä teoreettisempi osa. Ja se on sellainen, että sit kun oikeasti hurahtaa, niin kannattaa se hommata itselleen. Mutta Martin Crawfordin kirja on kyllä sellainen niin kuin yleisteos, mitä mä kyllä sydämen pohjasta uskallan suositella. Niin sen nimi on Creating a Forest Garden. Ja sitten on totta kai muitakin kirjoja, niin kuin on monivuotisista vihanneksista, on pähkinöistä. Esimerkiksi Joel Rosenberg kirjoitti tuon ihan hiljattain julkaistu pähkinänviljely Suomessa. Se voisi olla kiinnostava. Mutta ihan yleisesti vähän perehtyy niin kuin lajistoon, eli niin kuin niihin sen lajisiin puihin ja muihin kasveihin, mitä haluaa viljellä, niin selvitellä niiden ominaisuuksia ja tarpeita. Ja ennen kaikkea, että minkä kokoisia puita ja pensaita me niin kuin ollaan miettimässä. Eli se on metsäpuutarhan suunnittelussa ehkä kaikkein tärkein, että tiedetään suurin piirtein, että minkä kokoisen tilan ne tulee tarvitsemaan. Puhutaan siis tästä latvuskerroksesta, eli niin kuin yhdessä kuvassa oli harvassa ne tikut siellä, se niin kuin ihan ensimmäinen alkuvaihe, kun laitetaan ne puut ja sitten aletaan touhuumaan siellä puiden välillä kaikkea muuta, niin kuin niitä alkuvaiheen sukkession, vaikka vihannesviljelyä, mutta tosiaan, että onko ne puut sitten vaikka 3 metrin päästä toisistaan tai 10 metrin päästä toisistaan, niin vaikuttaa hirveästi siihen, miltä se tulee, se lopputulos näyttää. Eli jos meillä on vaikka 2 tammea 4 metrin päästä toisistaan, niille tulee tosi ahdasta, kun jos taas ne on vaikka 10 metrin päästä toisistaan, niin silti voi tulla vähän ahdasta, mutta meillä on siinä kohtaa jo se metsän rakenne paljon selkeämmin ja valoa pääsee ja näin. Eli ihan pointtina vaan, että suunnittelun kannalta se on tosi tärkeää tietää ne kasvit, niiden ominaisuuksista, edes ne niin kuin perustekijät, koko maaperävaatimukset ja niin poispäin. Siinä riittää luettavaa kyllä, mutta tosiaan toi Martinin kirja on niin kuin ihan kyllä paras ehkä lähdeteoksista. On Englannin ilmastoon, lajisto on paljolti sama kuin meillä, mitä hän esittelee, lähes kaikki menestyy täällä. Ja hänen menetelmät on tosi koeteltu ja siellä on monenlaista strategiaa lähtee liikkeelle tämän aiheen parissa. Joo, hyvä vinkki. Tässä chatissa muutama henkilö myös mainitsi ruotsalaisen, taikka siis Ruotsissa asuvan Philip Weissin, jolla on tämä Skogsträdgården-kirja. Totta kai Philipin kirja ehdottomasti, että jos vaan ruotsi taittuu, niin siinä on kyllä varmaan sit vielä parempi tai niin kuin osuvampi teos. Philipin paikka on siellä
vielä ankarammassa kasvuvyöhykkeessä, mitä vaikka tämä, niin kuin, mitä itse harrastan, tämä Etelä-Suomi. Eli hänellä on kyllä hyvin perehtynyttä se asiantuntemus ja kirja. En ole itse päässyt kauheasti lueskelemaan ihan tämän kielen takia, mutta odotan kyllä sitä käännöstä kovaa vauhtia. Se on nyt käännöstyössä tulossa englanniksi käytännössä jossain kohtaa. Kyllä, mutta joo, hyvä, että joku vinkkasi sen. Se on kyllä ehkä kaikkein lähimpänä meidän Suomen oloja, kyllä se kirja. Joo. Sitten vihoviimeinen kysymys, ellei nyt joku äkkiä vielä kirjoita jotakin, mutta Viljami kysyy vielä, että tiiviille Savimaalle erityisvinkkejä. Tiiviille Savimaalle. Joo. No, jos ajattelee, että kaikkein helpoimmalla, niin se vähän riippuu tietenkin, että mitä siinä kasvaa, että jos siinä on jotain, mutta jos sen saisi mullokselle sen maan, niin mä vaan kylväisin siihen vaikka öljyhamppua ihan joka paikkaan ja antaisin sen olla yhden satokauden, niittäisin syksyllä nurin, kaivaisin, ehkä määrittelisin ne pääpolkujen paikat, ehkä hiukan kaivaisin maata niistä, rakentelisin vähän niin kuin tasaisesti sillä maata penkkejä ja käytännössä vaan sen hampun niin kuin silppuaisin siihen maan peitteeksi ja lähtisin siitä liikkeelle, että mulla olisi määritellyt kulkureitit ja sitten se hamppu siinä kesän aikana kasvukaudella, niin kyllä möyhentäisi sitä maata tosi tehokkaasti. Ja jos se ei riitä, niin sitten vaikka seuraavana vuonna vaikka härkäpapua tai jotain, ja siihen vaikka sekaan sitten jotain juurikasveja, kuten mitä nyt voisi olla, vaikka palsternakka tai joku toinen voimakas juurinen kasvi. Mutta myös sen maan kattaminen ihan sillä, että siihen tuo ihan toisenlainen strategia siis, että levittää jotain vaikka hevosenlantaa tai puunlehtiä tai jotain muuta orgaanista, vaikka kompostia. Sellainen kerros, mitä nyt sattuu löytymään, ja peittää sitten jollain valoa läpäisemättömällä katteella maanpinnan ja odottaa sitten vaikka yhden kasvukauden, vaikka kokonaisen vuoden, jonka jälkeen se kasvualue on kyllä sitten jo aivan valmis käytettäväksi. Tietenkään se ei nyt ihan ole vielä yhtä läpäisevä kuin tuollainen toimiva metsänpohja tai metsäpuutarhan pohja tai joku permakulttuurivihannesmaa, mutta se on jo niin pitkälle eteenpäin ja vähällä työllä. Eli vähän perehtymällä tällaisiin just syväjuurisiin viljelykasveihin kuin vaikka hamppuun, mikä tukahduttaa sitten sitä niin kuin rikkaruohoja, tai ihan tällä kateviljelyllä käyttämällä niin kuin muovia tukahduttamalla sitten sen niin kuin kasvillisuuden ja antamalla sen maan muhia siellä katteen alla. Jotain tämmöisiä mä voisin heittää, että ne on niin tilannekohtaisia kanssa, mutta itse on alkanut tykkää enemmän ja enemmän tuosta tukahduttamisesta sillä muovikatteella. Muovi on vähän ikävä materiaali, mutta tuossa kohtaa se kyllä täyttää tehtävänsä ja oikeuttaa olemassaolonsa tosi hyvin. Ja sitten se on vaan vuoden odotus. Ihan hyvin voisi taistella vuoden ajan sen maan kanssa, tehdä kaikenlaista. Mutta jos siihen laittaa orgaanista ainetta, peittää sillä muovilla ja odottaa, niin pääsee aivan mielettömän helpolla. Joo. Ja pääsee hyvin alkuun. Eikä tarvitse tosiaan, sitten se ainoa työ on tavallaan se odottaminen käytännössä. Joo. Niinpä, sekin on aina silloin täällä hyvin vaikeaa. Se on todellakin just sepä se. Joo. Kyllä. Mutta nyt oikeasti loppukysymykset. Kiitos kaikille, paljon hyviä kysymyksiä. Mutta Kyllä, kiitoksia. Tosi hyviä, kivoja kysymyksiä. Kyllä. Mä laitan vielä kerran kaikille, ketkä kuuntelevat tässä, niin tuohon chattiin vielä tämän meidän tämmöinen lyhyt palautelomake. Siellä nyt kysytään hinnasta, että oliko hinta ok, mutta laittakaa siihen mitä tahansa, kun tämä nyt oli teille tarjottu, Anton ja yhdistys. Tästä niin kuin
kaikille iloksi tässä nyt, kun nämä sulkutilat vaan jatkuu, mutta olkaa hyvät ja antakaa muihin kysymyksiin palautetta, se olisi meille iso lahja. Ja ensi viikolla on jälleen luento sitten taas englanniksi, puhutaan näistä land-keskuksista. Mutta nyt tässä vaiheessa haluaisin kiittää Anton sinua. Täältä tulee myös chattiin tosi paljon kehuja ja kiitoksia. Jee, kiitos kaikki! Kyllä, tämä on ollut todella hyvä ja tosiaan tätä videoa voi vielä ainakin viikon verran tässä katsella, että palatkaa kuulijat tähän oikein kunnon tietopakettiin vaan uudestaan. Joo, ja toivottavasti tästä tuli jo jotain käytännönkin vinkkejä, mutta sitten kun lähtee metsäpuutarhaa tosiaan perustamaan, niin toi kirjapuoli on tosi tärkeä siinä kohtaa, että vaan niin kuin selvittää, että miten se suunnittelu etenee. Että metsäpuutarhassa sitä voi ihan hyvin lähteä jo vaan istuttaa puita ja lähtee sitä kautta liikkeelle. Sen ei tarvitse olla yhtään monimutkaista, mutta se on tosi palkitseva ala niin kuin, opiskella sitä suunnittelua, hommata hyvä kirja, se ei mene hukkaan se sijoitus ja lähtee liikkeelle sitä kautta, koska siinä on paljon semmoisia tekijöitä ja juttuja, mitkä liittyy siihen suunnitteluun, mitkä vaatii paljon aikaa ja niin kuin tarkkailua ja just sitä vähän niin kuin opiskelua. Mutta ennen kaikkea, että jos nyt kärpänen puri, niin mä luulen, että tässä oli jotain sellaisia vinkkejä, että hyvin voi jo aloittaa sen oman metsäpuutarhan vaikka ensi kesänä jotain tänä kesänä. Joo. No ihan varmasti. Minusta tämä oli ainakin hirvittävän inspiroivaa ja mä en malta, että toi lumi sulaisi, niin pääsis vähän katteleen tonne pihalle. Mahtava kuulla. Hyvä. Yes. Mutta ei kai sitten muuta. Kiitos Anton sulle ja kiitos Kiitoksia. Kaikille kuulijoille. Niin lopetellaanko me tähän sitten? Tehdään näin ja oikein mainiota viljelykautta vaan kaikille. Tsemppiä ja onnistumisia. Juu, kiitos samoin ja moikka! Moi moi!